Sori vaan, mut ei käy. Mä oon silloin muissa maisemissa. Niin. Ei kun Kilimanjaro, Afrikka. Tiedätkö mitä tervehditään suahiliksi? Jumbo. You'll never handle guns again, Morgan. Dokumentti John Wayne amerikkalainen on eräänlainen amerikkalaisen unelman kääntöpuoli. Tässä BBC:n tuottamassa dokumentissa me tapaamme toisenlaisen John Waynein, sen, joka kävelee ulos elokuvaroolistaan, sen ihmisen oloisen John Waynein, jolla oli myös heikkoutensa. John Wayne amerikkalainen aloittaa MTV:n kevään laatudokumenttien sarjan, joka nähdään aina keskiviikkoisin kello 22.30. Oikein hyvää iltaa ihmiset täällä studiossa ja te siellä kotikatsomoissa. Ja tervetuloa sukujuhlaan. Vilppikeisarin jälkeläiset on pitäneet arkkipiispuutta Suomessa niin yli puoli vuosisataa tällä vuosisadalla. Sä nyt kyllä oikein aatelisherralta näytä, jos saa suoraan sanoa. Näytätkö sinä? No en olekaan. En olekaan. Monet jo sanoo, että sinun pitää liittyä takaisin kirkkoon, että vasta taivaan. Minä en halua niin naiviin paikkaan, jossa Uno Montonen soittaa harppua ja lentelee pitkin taivaan katto. Onko sulla oikea kuva taivaasta silloin? On. Epäilen. Se on kyllä naivi. Kun äiti ei syödä ja siskoa ei naida ja lapset hoidetaan ja helmet ovat kivoja. Levotonta verta mulla virtaa Suomessain. Tiedän, että tämän kerran elämä vain. Coca-Cola villitsee fanit talvikisallaan. Pääpalkintona Honda CR-V. Katso kultakorkin alle ja voit voittaa. Ei ostopakkoa. Osallistua voit myös millä tahansa postikortilla. Kilpailusäännöt myymälöistä. Ota voitto kotiin. Juo Coca-Cola. Numeroni on 0700 111 222. Soitellaan.